Okei, sitten vielä yksi ekstra. Kaikki puhuu sähköautoista. Miten sähköauto vaikuttaa pyörätuolilaisen autoilijan elämään? No, helpottavasti. Ainakin jos kotilataus on kunnossa ja se kannattaa laittaa kuntoon. Mulla on autotoilista tämmöinen latausasema, yläkunto kotiin. Mä napsautan sen kiinni. Tosi helppoa, mutta nyt on toi toinen auto tuossa viemässä tilaa. Elikkä tonne kiinni, kun tulee kotiin. Vähän kuin laittaisi kännykälle illalla latauksen, yhtä helppoa. Ei tarvitse pysähdellä huoltoasemalla tankkailemaan.